tietää tän sanonnan. Skaska piikkinä tullut pelattua. Joo. Okei, mulla on täällä tämmösiä mukeja. Tää on ihan normaalia tämmösiä kahvikuppeja tuolta otettu Ninna Nunna tuolla Laajavuoren keittiöstä varastettu. Firman piikkiin pöllitty ja mä tuun kaatamaan tähän mukiin nyt vettä. Ja sitten kaikki koko yleisessä Skanskan porukat täällä Ninna Nunna sanoo yhteen ääneen taikasanat. Nimittäin meikäläinenhän on ollut kehittämässä Palokan keskusta ja muita rakennusprojekteja. Kaikkia siellä on vuorattu meikäläisen toimesta asbestilla. Elikkä taikasanat menee what is best is asbest. Ja jos tää taikuus toimii, niin tää vesi, minkä mä kaadan sun päälle, häviää. Se et kastu. Mut sulle saattaa käydä näin. Se on tuttu juttu kaikille, jotka käyttää Oriflamen tuotteita. Siellä rouvan tunnisti on tietää. Tänne oli muuten rouville tiedoksi. Oikeesti tänne oli tilattu se munamies. Jumalauta, ei Skanskallakaan varaa niin saakelin kalliisiin esiintyihin. Se oli pakko feidata. Jorma olisi halunnut enemmän sen munan tänne, joo. Selkeästi rouvatkin tuntuu olevan pettyneen olosia, kun ovat sen verran munan perään. Meikäläistä pidetään julkisesti sovinistina. Mä oon puhunut Kertusta vaimosta, niin ei päässyt tänään tänne hei, tee semmonen homma. Kaveri siinä vihreässä paidassa, laitat käden näin. Ootko ennen ollut narikkana? Nyt on. Kerttu joutui jäämään kotiin, ei päässyt tänne Jyväskylään. Älä huolittaa 3 tunnin show, minä joutui jäämään saakeli, mä hukkasin maakellarin avaimen, se jäi sinne. Kerttuhan on vähän niinku yhdistelmä koiraa ja arkeologia. Aina kun ei hauku, niin kaivelee menneeksi. Se on hyvä jättää sinne ilman. Mua pidetään julkisesti oikeesti vähän sovinistisena ihmisenä. En tiedä, mistä tää kuva on tullut Suomen kansan mieliin ja muutenkin rasistinen ja kaikkea muuta, mitä en oo. Siis sovinismista voin sanoa sen verran, että 2 asiaa, mitä meikäläinen ei voi hyväksyä, on sovinistit ja naiset johtavassa asemassa. Kyllä. Aasen Minnalle vaan terveisiä. Onks Minna täällä? Minna, terve! Sinäkö se oot, joka pitää mukaan nää miehet kurissa, Minna? Työmaa-insinööri saakeli. Minna suunnittelema tilasäästävä oluttuoppi kahvan sisäpuolella. No joo, se siinä. En mä ymmärrä, miksi naiset on insinöörejä, kun ei kaikki niin miehetkästä hallitte saakeli. Okei, mennään tähän temppuun nyt sitten. Joku saattaa loukkaantua tästä showsta, jos joku pitää rivoloogisena tai ahdistuu ja sillä tavalla haluaa tehdä reklamaation esimerkiksi jonnekin RKP:lle tai vastaavaa, niin oikeesti tämän show käsikirjoituksesta vastaa Jenni tuolla. Hänellä on aivan sairas huumorintaju. Mä puhun vaan hänen kirjoittamia juttuja saakeli. Jos joku loukkaantuu, niin Jenniä turpaa sitten ja okei, nyt mä kaadan tänne mukiin. Oot sä Jorma valmistautunut? Ei sä että jännittääkö? No kyllä muakin jännittäis saakeli. Tää temppu on nimittäin Sulperin ja mun suunnittelema. Tää on niin sanottu ydinvoimalla termeillä FOCA, eli first of a kind. Joo. Mut koska nyt on päällä tää Skanskan harjoittama Code of Conduct, missä varmaan voit olla tässä tällä tavalla. Koekkaan niin. Mä laitan hei sulle ihan täyden mukellisen. Tää on kuitenkin kunnia vielä. Koska tää ei koskaan vielä toiminut, niin Jenni hei voitko tilata mulle taksi tohon Laajavuoren ovelle, niin mä pääsen nopeasti helvettiin tästä kusepolttamasta liiteristä. Siltä varalta, että tää nytkään toimi, niin onks sun vaihtovaatteen mukana? Ei oo. No kun tutussa porukassa ollaan ihmissuhteet pitää työmaalla kunnossa, niin ota noin vähäsetkin pois ja saadaan tätä. Hän oli tilattu nimittäin miestrippari, mutta ei se oli firman imagoa, joo. Onks sulla uikkari? Ei, kun tää oli huumoria, kato sitä. YT-bileissä on aika usein muuten miestrippari. Se on jännä, ettei niissä bileissä siis yleisössä yhtään naista. Et ketä varten se on sinne tilannut? Aina YT-pojille aina sanonut, että ei kestä homoa tehdä. Jos on nuoria, tarvii rahaa. Joo. YT-hän ensi vuonna aikonut muuttaa firmansa nimen, että se ei oo enää YT, se on YMCA. Ai joo, tää oli tämmöinen. Tää ei oo kadonnut vielä mihinkään, vaikka mä kuinka yritän puhua. Siis vesiä haittuu jossain tietyssä ajassa, mutta ei se mitään. Otetaan taikasanat yhteen ääneen. Eli what is best is asbest. NYT nyt. What is best is asbest. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta.
Nimittäin täällä oli muutamia sun työntekijöitä. Täällä näin herrat nauraa eturivissä. Ei Jorma, voiko sun valtuuttamana? Tätä viimeistä päivää töissä täällä. Halusit teitä avoinjohtajan kanssa tulla. Ei siinä mitään. Okei. Sä et kastunut. Se oli semmonen taikuus. Nyt sä oot Jorma oikeesti voittanut tästä Viking Linein tähtiristeily. Tää ei oo mikään joke. Elikkä toimit seuraavalla, mulla ei oo niitä nyt tässä mukana, toimit seuraavalla tavalla meidän lähimpään matkavekkaan. He tuntee mut, kerrottelu oli Harjakaisen Timo, heidän lakimiehet tuntee mut oikein hyvin. Ja he pyydät se kaavakkeen Viking Linein tähtiristeily, niin siinä on maksaja kaksoispisteri, kirjoitat siihen, että Jorma Mustakangas risteily on sun, onneksi olkoon. Ai perhana, kyllä mun tuohon Minnaan täytyy tutustua vähän lähemmin. Se on nimittäin sellainen homma, että ihastuttavaa nähdä siis. Mikä sun tulotaso on? Täällä on muitakin ihastuttavia naisia, tämmösiä nuoria tyttöjä. Kuka sä oot? Sanna. Sanna? Naiset ei saa koskaan kysyä ikää. Paljon painat? No, se oli huumoria. Se oli tämmöistä sovinismihuumoria, joo. Hän ei ymmärtänyt, kun hän on niitä feminimismiä. Okei. Sanna ja Minna, koska teidän nimet rimmaa niin kivasti. Onko se hänen alainen? En oo. Sä oot jossain Kettolassa. Ei se. Kuka se? Ootko vapaa-päivä varattu? No se ei oo este, se on vaan hidaste. Se on metallia vaan. Okei. Hei Sanna ja Minna, niin mä tarvitsin teidän apua hetkeksi tuonne lavalle. Niin suostutteko te tulemaan? Mietin, että mä annoin just tolle kaverille potkut tuolla. Kannattaisiko laittaa raikuvat aplodit Sannalle ja Minnalle? Tulkaa vaan. Onks liittu se Illu paikan päälle? Siellä kato tarkkana miehenä tällä nyt tässä takariviin, ettei joudu. Kyllä varmana joudut avustamaan. Illu laittanut punaista päälle ja tulee poliittinen kanta esiin saakeli. Joo. Sulperi jatkaa, hänkin käänsi eduskuntaa SKP-listoon. Ei saanut yhtään ääntä. Mä kysyin, että miksi te sitten äänestätte? Sanoin, että kuka hullu nyt kommari äänestää? Joo. Illunkaan ollaan usein pattajalla ollut silloin aina. Hän kuuluisi enää pattajan reissut, mutta mä en lipsauttele niistä enempää. Mut suosittelen, että te Illun tavoin otat sitä valeviagraa, mikä jättää juuresta löysäksi. Ei oo hyvä juttu. Okei. Illuhan oikeesti tarkka mies. Se oli kuulemma joku ottanut sen työpöydästä kuvan, kun hän oli järjestänyt sen ja lähtenyt lomalle. Kauan yleensä olet 3-4 kuukautta. Siinä vaiheessa joku ehtii vähän jotain kumia tai muuta liikuttelemaan, mutta se oli laitettu ihan siihen samaan järjestykseen sen pöytä kuulemma. Niin kaveri oli tullut takaisin ja sanoi, että jaha, täytyykö vähän järjestellä missään? Sellaista se on enää. Kakkuspessä, kun tulee pelkotiloja ja juman kekkoja, niin pidetään taas järjestyksessä. Ei haittaa. Hei, kiva nähdä sua. Kiva nähdä myös sua. Ja täällä on 2 ihastuttavaa naista täällä paikan päällä. Ja koska täällä on nyt myös putkialan porukkaa, missäs kaikki putkimiehet on? Tai naiset. Tää on nykyään niin modernia. Ai niin päässytkö paikan päälle? Miehellähän on putkiaivot ja Skanskan putkimiehellä tuntuu olevan semmoisen 2 viikon putkiaivot. Että voi olla, että pojilla on jäänyt kultajuhlat vähän päälle. Vuodesta 95 lähtien. Joo. Okei, mutta nyt me tuun tekemään semmoisen, otetaan tämmönen muki. Ja Minna, koska sä oot insinööri, niin sä tiedät varmaan mitä tästä tulee tapahtumaan. Eli vaikka maanantai-aamu, niin juo ihan koko mukin. Siinä ei oo mitään tiukkaa, tekeeks tiukkaa, jos ei oo. Tekee, joo. Työhyvinvointi, mikä tyhjypäivä, niin kato. Ei silloin tarjolla alkoholia kuin vasta 3 jälkeen. Ja nyt sä oot juonut sen veden. Ja nyt me tullaan ottaa susta toista kautta ulos. Onko sulla yhtään virtsaamisen tarvetta tai muuta? Ei oo, okei, loistavaa. No sit mä voidaan jatkaa tätä temppua, koska jos olisi ollut, niin taisi loppunut lyhyen. Nimittäin mulla on täällä tämmönen Skanskan sertifioima tratti, vesitratti. Näin. Ja nyt sitten mä tuun tekemään teistä vesiletkun. Eli Minna, laita sormi Sannan korvaan. Noin. Hyvä. Upposki syvälle, siellä on sukeltaja korvalla. Joo. Hyvä homma. Ja nyt sit Minna mä tuun pumppaamaan sua. Elikkä anna käsi vaan tähän näin. Joo. Ja
tämmönen perustoimenpide. Joo. Tää on äänetön toimenpide, tää ei oo niinku... Tätä vois Paavolan Markkukin harrastaa, kun tästä ei lähde mitään ääntä. Hänhän harrastaa vaan äänettömiä työkaluja niinku moottorisahaa. Okei Minna, nyt se sun äsken juoma vesi se pyörii sun maassa ympyrää nousee sun päähän. Nyt on sun entisiä insinööreillähän on vähän ekstraa aina. Ja lähtee kättä pitkiä menee sinne Sannan päähän. Näin. Nyt kun täytyy lopettaa, täällä alkaa deodorantti pettämään. Jätä käsi vaan siihen. Juman kekka sulla oikein, onko se urheilija naisia? Joo. Jotkuthan pitää vaan näyttää, niin kun nää lasitkin on mulle ihan vaan näyttää. Niin nyt mä tuun ottamaan tämän ratin täältä. Ja tää on niin sanottua tämmöstä havainnollista infrarakentaminen, eli käännä pää, kallista pää vähän tänne päin. Näin. Ja nyt sit jos tää homma toimii, niin Minnan äsken juoma vesi on mennyt tonne Sannan päähän, me avataan hana, ja sen pitäisi kohta tulla tuolta korvasta ulos. Katsotaan miten tää toimii. Loistavaa! Noin! Melkein kaikki meni jämpäriin. Kato, siellä liluu vielä. Joo. Näin kuva tappaa. Oho! Enkä ole voittanut tästä yhtään mitään. Muuta kuin julkisuutta. Joo. Se on käy julkisesti täällä, niin voi illalla sanoa, että sä olet istin natsaa, kun on kaikkien tuttu sitten, joo. Saattaa olla ton tempun jälkeen saniteetissa natsaa, nimittäin oikeesti puhuttiin, että putkiaivoista ja naisilla on sit tippaleipäaivot, niin meidän Kerttu laittoi vessan seinään meidän himassa semmoseen lapun, että virtsaatan istualteelle, että on paljon siistimpää. Niin tässä on tää naisen logiikka, että mä en tajua tätä oikeesti, että kun meikäläinen menee siihen lattialle istumaan, yrittää siitä sohotella. Ja just tolla tavalla saatana seinä tyltä päältä jääpässä. Tää oli yhden Jarmon juttu, joo. Minkä porista on lukenut sitä? Noniin, ei siinä sen kummempaa. Mut nyt, koska on tämmönen työhyvinvointiviikon alkajainen ja meikäläinen on täällä niinku laittamassa tän homman käyntiin, niin oikeesti tossa tämmöstä liikunnallisuuttakin pitää harrastaa. Nyt otetaan tää kaveri, joka on vähän paremmassa kunnossa, niin nostossa. Tässä ei tarvitse oikeesti tehdä mitään. Nosta oikea käsi ylös, mitään muuta ei tarvitse tehdä. Pidä ylhäällä, kunnes toisin todistaa. Vähän ylemmäs ei tuu poliittinen kanta esiin, joo. Nykyään ei voi. Ja sinä kaveri, joka filmaa tätä showta nettiin, niin filmaa vapaasti, mä haastan sut oikeuteen. Mikä sun nimi on? Esa. Esa, oot sä Jyväskylästä? Joo. Okei. Mä voin sulle laulaa vaan Jenni Vartiaisen sanoen, että sä laitoit minut nettiin. Joku Esa mua katselee, itseään koskettelee. Ei voi mitään. Mä jätän sut ihan rauhaa filmaamaan tätä showta. Mut nyt Illu, hei. Nosta säkin oikea käsi ylös. Mitään muuta ei tarvitse tehdä. Pidä ylhäällä, kunnes toisin todistetaan. Kukas se tää Juman kekka? Täällä on tää Paradise Oscar. Ei Juman kekka. Ajattelin, että sä olisit vähän enemmän saanut pisteitä. Hyvä, ettei käynyt kuitenkaan niinku kojolle aikoina. Nosta säkin oikea käsi ylös. Mitään muuta ei tarvitse tehdä. Pidä ylhäällä, kunnes toisin todistetaan. Onks Tanskasen Miika paikan päällä? Miika, hei. Ei oo paikan päällä. Joo. No siinä meni se sen ensimmäinen urakka sitten, joo. Otetaan sitten tästä vielä tää kaveri, joka selkeästi niin vaikutti silleen, että sulla on intohimoa esiintymiseen. Nosta sekin oikein käsi ylös, mitään muuta ei tarvitse. Ja tässä vaiheessa Hannekäsen Timpan lujuuslaskelma showta. Me tarvitaan 4 vapaaehtoista avustajaa, käsiä rohkeasti ylös. Aivan loistavaa! Aivan aplodit näille. Äkittiin ottaa sitä Daniel Bandittia. Missä tää on tää? Naukkarinen! Siellä saakeli! Joo, en mä uskaltanut tommoista, kun mä tiesin. Silloin kun linnassa yhdessä oltiin saakeli. Joo. Tulkaa vaan hei, ketkä viittasitte, niin mä puhun tässä samalla. Joo, tänne vaan rohkeasti ja raikuvat aplodit. Joo.
Hän oli kotirintamalla lottona, että se on toinen vaihto. Ei, tää Koposen Seppo on tää on niinku kunnan mies saakeli. Kunnan miehen tunnistaa työmaalla siitä, että se ei liiku. Annettiin sulperijatka, joka keräilee kunnan miehelle laajaksi hollannikkaan, niin se juurtu saa. Okei. Nyt mä laitan tämmösen tujuuslaskelman muodostelmaan nää tuolit. Ja Illuota ihan rauhallisesti. Mikä sun nimi on? Jani, terve Jani. Toivo, ei, erehdy. Okei. Joo, Seppo, niin mä pyöräytän sua tässä näin, niin istu alas. Noin. Loistavaa. Jalat ihan yhteen, kun siellä ei kuitenkaan mitään niin mainittavaa ole. Ja Illu tulee tänne. Muistatko patteilla tehtiin tätä? Joo. Suoriutui ihan hyvin. Nehän oli sit miehiä loppujen lopuksi. Vetiin vetoa. Laita säkin jalat ihan yhteen. Illustahan pitää kertoa lipsauttaa semmonen, kun puhuttiin tuosta Viagrasta aikaisemmin, niin tää kaveri, hän käyttää vaan puolikasta Viagraa, ettei vaikuta erektioon, mutta näyttää hyvältä lahkeessa. Oikeesti. Sit kun lähtee kotiin kapakassa kävelemään, patteilla tai missä onkaan, niin ei eläkään kuin se kengissä. Ja kotona on rouva helpompi käännellä sitten. Kyllä siellä sit käännelee. Okei. Sit palonaisouskarkku. Dam. Joo. Ilkka Lumen poikki ja Suomen ruotsalainen ei voi hyväksyä minua enää ihmisenä. Se on vähän kuin noukkarinen, niin kun hän laulaa sitä dam, niin se voisi laulaa sitä nam. Se on mun mielestä tavan hienoa. Joo, okei. Tuossa Jani Janskuli tähän istumaan kanssa ja otat ihan rentoutuneesti ja nyt vetäkää itteenne lähemmäs keskustaan EPU-puolueesta. Nythän on Säätytalolla kovat neuvottelut käynnissä. Mullakin on siellä vetämä. Minä en edusta mitään poliittista kantaa, jotkut ajattelevat, että onko perussuomalainen tai vastaava, mutta ei mulla myöskään Soinin Timoa mitään vastaan, eikä Soinin Timolla ole mitään maahanmuuttajia vastaan niin kauan kuin ne muuttaa Ruottiin. Mutta kysytään nyt tältä rouvalta täällä näin sitten, joka tässä punaisessa paidassa on. Sait sä nyt jonkun asbestin myrkytyksen? Vai onko sulla asbestin? Ei säikkää. Nyt jos ajatellaan, että me lähdettäisiin kahdestaan niin semmoiselle valtameren ylityslennolle. Nyt pitää ehkä pari odotella ennen kuin se pilvi laskeutuu, se tuhkapilvi. Mutta jos ajatellaan, että lähdettäisiin vaikka Ratislavaan, muistelen menneitä, niin ykkösluokassa kun lennettäisiin, niin mikä olisi paras lentoasento, jos ei jaksa istua? Nyt en kysy sitä asentoa, kun Sulberille edes himastaa ulos, vaan mikä on niinku semmonen, tiedätkö, kun se penkin saa, sen saa takan nojan saa sillä tavalla, niin mikä on? Nää ota ihan rauhallisesti vaan sen vastauksen kanssa, että meillä on koko ilta aikaa tässä. Loiva makuasento. No aivan oikein, ihanaa kuule. Vastasit just niin kuin pitikin Satsan Satasen suon jälkeen. Ja nyt mä tuun laittamaan nää herrat loivaan makuasentoon. Ja tää on tämmönen niin sanottu ystävyys, läheisyys, skanskarakkaus, kasa. Eli Jani tulee tänne tän Oskarin, kestääkö sun jalat, kun hän on podannut? Joo, okei, se on oikein hyvä. Ei sulla mitään selkäongelmaa? Ei. Saattaa olla, että teidän jälkeen on. Se on hyvä nuorena miehenä, kato, niin suoraan sairaseläkkeelle vaan, ettei siinä mitään. Niin se naukkarinenkin on lähdössä kuulemma, vaikka vielä jaksais painaa. Se lähtee painaa sit sinä harrastetoimintaan, että sillä tavalla. Okei. Ja tuu vaan Illu tänne näin ja vedä ittees lähemmäs sitä kaverin sylkkyä. Joo. Sä muistat mitä tää meni ja siellä on Oskar sulle niin tukitappi on valmiina ja pidät siitä ja Seppo onkin täällä sitten ja avaa vähän suuta. No, yläamalgaamin 3 on Paatti Pauli. Alhaalla onkin tekarit, se on kuppa vienyt tämänkin pojan hankkaan. Koska tää on työhyvinvointipäivä, niin täällä puhutaan. Tietysti innoittava asia on nämä työtapaturmat ja semmonen, mistä ei kannata hirveästi joukki heittää, mutta annas Kanskalle yhden vinkin ja oikeesti Jorma, niin meidän firmassa Harjakainen Oy:ssä, niin meillä on tää työtapaturmatilasto, se on nolla. Kun me kannetaan kaikki loukkaantuneet aina naapurifirman puolelle. Näin se menee. Okei, nyt kysytään sitten sieltä rouvalta, että lentääkö nämä herrat vielä? Okei, no käyntioptikolla riittää, he ei vielä lennä, mutta hetki kuluttua he lentää, kun me otetaan nämä tuolit alta pois. Ja nyt me katsotaan, kun meillä on täällä yksi tämmönen vähän
kuin kaikki muut. Eli jos tää rakennelma pysyy kasassa, niin sit se näyttää siltä, että Skanskan tulevaisuus on ihan hyvä. Ja jos tää nyt sit sortuu kesken kaiken, niin ei muuta kuin NCClle koko sakki. Jätetään Ilmu sut viimeiseksi ja aloitetaan täältä, kun sulla on porattu tää, niin Sari, se on mun sormi! Toinen ammatti on myös ollut tullut, niin aina kun lähtee hei yksi tuoli pois, niin annetaan sellaisen raikuvat aplodit, harjoitellaan NJT nyt! Tänne oli myös tilattu naisnippari, mutta ei ole budjetissa varaa, eikä se ole firma imago, niin aina kun yksi tuoli lähtee pois, niin ota se yksi vaatekappale pois päältä. Jos sulla on enemmän kuin 4, voit aloitella jo nyt. Okei. Älkää neuvotelko mitään. Tää on ihan kato, kun keskivartaloa jännitätte, niin tää toimii. Jännitä keskivartaloa. Jumalauta, jätkä näyttää siltä, että porais sieltä päivää. Täysin saakaren tahdaton lahja. Aloitetaan Seposta sitten. Okei, hyvä. Ja Seppo jännitä vaan ja loistavaa. Ja ensimmäinen tuoli on pois. Täältä Paradise Oscar onkin jo ilmassa. Loistavaa. Kokeillaan nyt tätä jäljellä. Jani hei, jännitä. En mä kerro kellekään, että sulla on jännä kakka tullut housuun. Loistavaa. Ja nyt katsotaan, että onko Ilmu tämän porukan heikoin penkki. Jännitä vaan. Oi, sori, nyt mä ei se mitään, kato joo. Noin, loistavaa. Tää nyt sit Skanskan tulevaisuus. Mä käsittelen nyt tän auditorioisuuden jälkeen alkaa se viinatarjoulu, niin me loppuporukku voidaan lähteä dokaan. Meillä on 4 paita loppusuuta pois porukasta. Aion siirtää tää Guggenheimin museoon tää, kun täällä aletaan paaluttamaan ensi kuussa tonne Helsinkiin niin ystävyys, läheisyys, poikarakkaus nimellä tää. Ois vielä 25 kaskua tässä tulossa, mutta jaksatteko te? Jos me tehdään silleen, että mä napsatan sormia ja te napsatatte polvia, niin sitten Naukkarinen tietää, mitä tarkoittaa, kun polvilumpio napsattaa. Okei, niin teette semmosia. Siellä on vähän märkä lattia, mutta ei se mitään, kun sulla ei kuitenkaan, onko tää joku oikein... Ei kyllä tää Seppälästä jo aina. Napsattaa sormia, NYT nyt! Loistaa! Hei, mä iittyy tässä jo. Antaa olla vaan. Niin kuin huomaatte, niin Skanskan tulevaisuus on hienolla tolalla. Raikuvat aplodit vielä kerran. Okei, no niin. Nyt vaan koukistatte polven, niin pääsee sitten tää päivä jatkumaan. Noin. Kiitoksia teille.